Hei, tässä videossa luen teille sekalaisia kauhutarinoita Redditistä. Kaikkien näiden tarinoiden väitetään olevan tosia, mutta koska ne ovat internetin keskustelupalstoilta, ei niitä voida varmistaa. Luvassa on siis muutama paranormaali tarina ja muutamia tarinoita, jotka ovat vain sairaiden ihmisten tekosia. Olkaa hyviä ja viihtykää. Mikäli tuleva sisältö miellyttää ja haluat tukea kanavani toimintaa, niin paras tapa tehdä se on tilata kanava ja tykätä videosta. Näin nopeutat myös 10 000 tilaajan spesiaalin julkaisua, jossa luen katsojien lähettämiä kauhutarinoita. Pidemmittä puheitta videon pariin. Ensimmäinen tarina. Tämä tapahtuma on vaivannut minua pitkään, tähän päivään saakka. Minun elämäni ei ehkä ole ollut kaikista helpoin, ja siihen on sisältynyt paljon taloudellisia vaikeuksia sekä riippuvuuksia, jotka ovat olleet lähellä viedä minulta katon pään päältä, sekä terveyden. Muutamia vuosia sitten minulla oli todella raskas vaihe ja uhkasin joutua taivasalle. Tällöin eräs alamaailman kaverini, jonka kanssa olin hengailut vuosia aikaisemmin, tarjosi minulle apuaan. Hän oli noussut hierarkiassa aika korkealle ja oli hankkinut huomattavaa varallisuutta hämäräpuuhillaan. Satuin törmäämään häneen, kun vaeltelin kaduilla, ja hän sanoi, että voisi tarjota vanhojen aikojen kunniaksi minulle erästä asuntoaan. Olin todella avun tarpeessa, joten suostuin tähän järjestelyyn ilomielin. Hän sanoi, että voisi huomenna näyttää minulle paikkoja, kunhan ensin tekisi joitakin järjestelyjä. Sen yön siis nukuin vielä lehtiroskiksessa. Mutta seuraavana päivänä kaverini, kutsutaan häntä vaikka Vinseksi, tuli hakemaan minua. Hän otti minut autonsa kyytiin ja ajoi minut laitakaupungissa sijaitsevalle asuinalueelle. Siellä oli noin 20 tai 30 vuotta vanha omakotitalo, jossa saisin asua. Vince saattoi minut sisään ja sanoi, että ilomielin tarjosi asuntonsa minun käyttööni, sillä olin auttanut häntä paljon hänen uransa alkuaikoina. Hän kuitenkin sanoi, että hänellä olisi minulle yksi sääntö. Kellariin minulla ei kuulemma ollut mitään asiaa missään tilanteessa, ja mikäli sinne menisin, olisivat päiväni luetut. Vannoin hänelle, etten varmasti mene sinne ikinä. Kun kiertelimme taloa, niin satuin huomaamaan kellariin johtavan oven. Sinne ei kyllä vahingossa mentäisi. Ovessa oli vahvat äänieristykset, sekä se oli lukittu useilla lukoilla. Ymmärsin kyllä hyvin, että minua ei todellakaan haluttu sinne, eikä minulla kyllä ollut aikomuksia murtautua sinne. Pienen kierroksen jälkeen Vince jätti minut yksin taloon, mutta lähtiessään muistutti vielä säännöstä. Sen päivän ja illan aikana tutustuin naapurustoon. Se oli ihan mukavaa aluetta. Siellä asui paljon vanhuksia ja muutenkin alue oli tosi rauhallinen. Tuntui omituiselta, että Vince antoi minun käyttööni näin hyvän talon. Toki olimmehan me lapsuuden kavereita. Ehkä se merkitsi hänelle enemmän kuin uskoin. Ensimmäisenä yönä kuitenkin ymmärsin, mitä varten talo oli hankittu. Olin juuri asettunut yöpuulle myöhään yöllä. Unirytmini oli todella sekaisin ja menin nukkumaan vasta 3 aikaan aamulla.
olin ehtinyt juuri asettumaan mukavasti sänkyyn, kun kuulin omituista kolinaa. Avasin silmäni ja katselin ympärilleni, mutta en nähnyt ketään. Hetken kuluttua sama ääni kuitenkin kuului uudestaan, ja silloin tajusin, mistä se tuli. Se kuului huoneen lämpöpatterin putkesta. Joku kolisteli sitä, ja kuten jotkut teistä tietävätkin, niin lämpöpatterien öljyputket yleensä johtavat kellariin. Ja hetken asiaa tutkittuani tajusin, että niin tekee tämäkin. Hyvin nopeasti yhdistin palaset päässäni ja tajusin, että kellariin oli lukittu joku ja siksi en saanut mennä sinne. Olin järkyttynyt. Olin kyllä eläessäni nähnyt kaikenlaisia pikkurikoksia, mutta kaappaus oli jotain sellaista, joka oli reippaasti yli minun oikeudentajuni. Makoilin sängyssäni noin tunnin ajan, ja koko tämän ajan joku hakkasi putkea. Ilmeisesti kellarissa olija oli kuullut jonkun muuttaneen taloon, ja halusi kiinnittää tämän huomion. Tunnin jälkeen halusin vain saada äänen loppumaan, joten koputin itsekin putkea, jotta koputtelija ymmärtäisi, että olen kyllä kuullut hänet, mutta en vain voinut auttaa häntä. Kun olin tämän tehnyt, niin koputus loppui, mutta kuulin jostain kellarin uumenista vaimean ja epätoivoisen naisen huudon. Se todella vihlaisi minua sydämestä ja sai ihoni kanan lihalle. Olin kyllä tiennyt, että Vince oli nykyään vähän isompi kiho ja teki vähän raskaampia rikoksia, mutta kidnappaus oli jotain aivan uutta tasoa. Seuraavana aamuna otin yhteyttä Vinceen ja valehtelin löytäneeni uuden asunnon. Vince käski minun pysyä talossa vielä hetken, koska hänen piti tulla tarkistamaan talo. Hetken kuluttua hän tulikin ja käveli suoraan kellarin ovelle ja tarkasti, ettei siihen oltu kajottu. Sitten hän kääntyi minuun päin, hymyillen. Hänen hymyssään oli jotain psykopaattista. Sitten hän poistui asunnosta sanomatta sanaakaan. Minä lähdin asumaan takaisin kadulle. Se oli parempi vaihtoehto kuin asua samassa talossa jonkun kidnapatun tyttörukan kanssa. Pikkuhiljaa syyllisyys alkoi kuitenkin kalvamaan minua ja kävin tarkastamassa talon, mutta siinä asuikin jo uusi asukas. Tähän päivään saakka minua on kalvanut tuon tyttörukan kohtalo. Minun olisi vain pitänyt uhmata Vinceä ja vapauttaa hänet. Olisin tehnyt jotakin hyvää silloin, edes jollekin. Toinen tarina. Tämä tapahtui viime kuussa. Olin bussissa tulossa takaisin kotiini. Olin ollut viettämässä iltaa kavereideni kanssa ja tulin viimeisellä bussilla kotiin. Oli arkipäivä, joten tuo viimeinen bussivuoro oli todella tyhjä. Minä olin opiskelija, joten pystyin viettämään iltaa pitkään, myös arkipäivisin. Bussissa oli lisäkseni vain yksi toinen matkustaja. Hän oli nuorekas ja hienosti pukeutuva nainen. Yleensä en pahemmin tarkkaile kanssamatkustajiani bussissa, mutta tässä naisessa oli jotakin todella erityistä. Kun kerran huomasin hänet, niin en enää saanut katsettani irti hänestä. Ennen kuin huomasinkaan,
olin toljottanut häntä melkein minuutin. Tajusin tehneeni näin vasta, kun hän kääntyi hieman vaivaantuneesti katsomaan minua ja hymyili, jonka jälkeen hän käänsi katseensa taas eteenpäin. Silloin minäkin, hieman nolona, käänsin katseeni ja katsoin taas suoraan eteeni. Mietin mielessäni, että suuren viehättävyytensä lisäksi tuossa naisessa oli ollut jotakin muutakin omituista. En vain millään saanut päähäni, mitä se oli. Ajattelin, että voisin ottaa pienet nokoset ennen pysäkkiäni, jotta en vaikuttaisi niin kriipiltä. Sillä en nyt oikein tiennyt, miten olisi luonnollista olla, kun olin juuri jäänyt kiinni siitä, että toljotin täysin tuntematonta naista. Laitoin siis silmäni kiinni ja nojauduin taaksepäin. Siinä torkkuessani sitten tajusin, mikä naisessa oli ollut niin omituista. Hän ei ollut räpäyttänyt silmiään kertaakaan sinä aikana, kun minä olin häntä katsonut. Tai ainakaan minä en ollut huomannut, että hän olisi näin tehnyt. Yhtäkkiä minuun iski todella omituinen tila. Se vastasi unihalvausta, jos jotkut teistä ovat sellaisen kokeneet. En pystynyt liikkumaan, mutta sain kuitenkin silmäni auki. Näin hyvin omituisia valoja ja joitain pieniä otuksia, jotka vipelsivät pitkin bussia. Tätä tilaa kesti ehkä muutaman minuutin, kunnes sain taas liikuntakykyni takaisin. Hätkähdin ja katselin ympärilleni. Huomasin, että tuo omituinen nainen katsoi suoraan minuun päin ja hymyili. Nyt kiinnitin oikein kunnolla huomiota asiaan ja huomasin, että hän ei todellakaan räpytellyt silmiään, vaan niissä oli todella kammottava, lasinen tuijotus. Bussi pysähtyi pysäkille ja nainen nousi seisomaan. Kun hän käveli ohitseni, hän katsoi minuun vielä viimeisen kerran ja sanoi: "Oli mukava nähdä, herra Robertson." Koko kehoni läpi kulki kylmä väristys. Nainen tiesi nimeni, vaikken ollut sitä missään vaiheessa hänelle kertonut. Katsoin hänen peräänsä, kun hän poistui bussista, ja voisin vannoa, että hänen takaraivossaan olivat pienet sarvet. En koskaan saanut selville, kuka tai mikä hän oli. Tulin useita kertoja samalla bussilla takaisin, mutta silloin bussissa ei ollut ketään hänen kaltaistaan. Ei hän ollut mitenkään pelottava, mutta todella poikkeava ja oikeastaan houkutteleva. Siitä huolimatta, ehkä kuitenkin parempi, etten tapaa häntä enää. Kolmas tarina. Tämä tapahtui minulle ja aviomiehelleni, kun lapsemme oli nuori. Monilla lapsilla on ennen 10 ikävuotta tapana tulla nukkumaan vanhempiensa viereen, kun heitä alkaa pelottaa. Eikä meidän lapsemme ollut poikkeus, vaan hänkin tuli useina öinä nukkumaan viereemme. Tätä tapahtui muutamia kertoja viikossa. Olin niin tottunut tähän, että harvoin enää edes heräsin, kun tämä tapahtui. Asuimme perheemme kanssa omakotitalossa sellaisella asuinalueella, jossa oli monia muitakin vastaavia omakotitaloja. Eikä koko alueella ollut koskaan ollut mitään häiriökäyttäytymistä. Eräänä päivänä aviomieheni täytyi lähteä työmatkalle, joten hän olisi pari yötä pois kodistamme.
olimme siis lapseni kanssa kahdestaan. Illalla katselimme elokuvia ja herkuttelimme roskaruualla, mutta sitten olikin jo aika mennä nukkumaan. Oli hieman omituista nukkua yksin, sillä olin jo tottunut siihen, että aviomieheni oli aina vierelläni. Hänellä ei ollut työmatkoja kovinkaan usein, ja usein lähdin itsekin vaikkapa äitini luo, jos mieheni lähti pois. Tällä kertaa omat työni eivät kuitenkaan sallineet sitä, joten jäimme kotiin. Hetken aikaa sängyssä pyörittyäni kuitenkin nukahdin. Havahduin jossakin vaiheessa yötä siihen, että makuuhuoneemme ovi kävi. Ajattelin, että lapsemme, sanotaan häntä vaikka Jimiksi, tuli huoneeseemme. Makuuhuoneessa oli pilkko pimeää, joten en edes vaivautunut katsomaan, kuka ovella oli, sillä en kuitenkaan olisi nähnyt mitään. Tunsin kuitenkin pian, kuinka peittoa vedettiin, ja Jim kömpi viereeni. Tein hänelle tilaa ja jatkoin uniani. Seuraavat muistikuvani ovat siitä, kun heräsin aamulla herätyskellon soittoon. Laitoin hälytyksen pois ja ajattelin, että voisin seuraavaksi herättää Jimin ja laittaa meille molemmille aamiaista. Pian kuitenkin huomasin, ettei Jim ollutkaan vieressäni, vaan olin ainoa sängyssämme. Ihmettelin tätä, sillä koskaan aikaisemmin ei Jim ollut enää tultuaan meidän viereemme lähtenyt takaisin omaan huoneeseensa. Ajattelin kuitenkin, että ehkä hän oli jo aikuistunut ja jotakin aikaa oli joko alkanut aamutoimet omatoimisesti tai sitten palannut omaan sänkyynsä. Nousin siis ylös ja lähdin keittiöön, mutta en nähnyt Jimiä sen paremmin olohuoneessa kuin keittiössäkään. Päättelin siis, että hän oli mennyt takaisin omaan huoneeseensa, jonne suuntasin seuraavaksi. Kuitenkin, kun saavuin Jimin huoneen oven taakse, niin huomasin jotakin omituista. Hänen ovensa taakse oli asetettu tuoli oven kahvan alle siten, ettei huoneen ovea saisi auki. Pala nousi kurkkuuni ja aloin pikkuhiljaa hahmottamaan, mitä oli tapahtunut. Otin tuolin pois ja avasin oven. Helpotukseni oli alkuun suuri, kun huomasin, että Jimmy nukkui sängyssään vahingoittumattomana. Tämän jälkeen kiersin talomme ympäri. Takaovelle tultuani vatsaani todella väänsi. Se oli nimittäin auki. Joko olin kuvitellut omiani, tai sitten joku oli tullut yöllä viereeni, ja se joku ei voinut olla Jim. Kävin herättämässä Jimin ja kysyin häneltä, oliko hän tullut yöllä viereeni, ja hän vastasi, että ei ollut tänä yönä poistunut huoneestaan. Minua alkoi pyörryttää ja soitin saman tien itkuisena miehelleni. Hän lupasi, että tulee heti miten kotiin. Kun olin rauhoittunut, niin tutkin hieman lukkoa, ja ilmeisesti se oli tiirikoitu. Lukko kyllä oli jo melko vanha, ja ilmeisesti oli jo aika vaihtaa se. Mieheni tuli takaisin, ja seuraavana yönä valvoimme myöhään, jotta näkisimme, yrittäisikö joku vielä sisään. Näin ei kuitenkaan käynyt. Pikkuhiljaa elämä palautui normaaliksi ja tapahtuma unohtui. On silti todella kuumottavaa ajatella,
mitä kaikkea olisi voinut sattua. Kiitos videon katsomisesta. Mikäli sisältö miellyttää, niin paras tapa osoittaa se on tilata kanava ja tykätä videosta. Nähdään taas seuraavalla kerralla. Moi moi!